There's no masking that aura of serious toughness around you and your Pokemon. Sori, että käytin enkkua. Välillä Suomi ei vaan mee. Mun pitäisi esittäytyä sulle. Mun nimi on Flint. Ja mä olen Pokemon Liigan Elitti Nelonen. Mulla oli tässä yksi ajatus, ja musta tuntuu, että sä pystyt vetää sen. Nimittäin, asia koskee tämän kaupungin salijohtajaa. Hän on menettänyt motivaationsa, koska hän ei ole saanut kovaa haastetta vähän aikaa. Ja hän on niin tylsistynyt, että on vaan päättänyt korjauttaa gyminsä uusiksi. Ja sitten tapahtui sähkökatkos. Se ei kyllä hänen mieltään auttanut. Sä varmaan tajuut, mitä mä meinaan, eks vaan? Sun on paras antaa sille taistelu juuri sellainen niin kuuma, että se palauttaa sen palavan halun takaisin ottelemiseen. Mä luotan suhun, Hotshot. En tiedä, pystynkö toteuttamaan tuota maatyyppiä. Kyllä, siis sähkösali. Niin kyllä me nyt maatyyppejä käytetään. Oiska on niin maanläheinen tyyppi. Minähän olen maantieteilijä. Vaikka itse sanoinkin, minähän olen maantieteilijä. Minä juuri jäänläheinen. No kyllä minä olen aika jäänläheinen. Kyllä minä aina menen merijäille kuljeskelemaan. Tuliko tuosta aikaisemmasta mieleen, että sekin peli pitäisi pelata läpi, ja sitten vielä Pokemon Gale of Darkness. Samat sanat kuule, munkin pitäisi jossain vaiheessa siihenkin päästä. Kiitoksia, Calendar Pockets appista, kiitoksia. Nyt me tiedämme mikä kuukausi on. Kasvien tunnistus opiskelustriimi, ai että. Se olisi kyllä varmaan aikamoista kontsaa. Ehkä me voidaan pitää kasvistriimi. Mansikalehden kärki on pyöreä, vadelman ei. Kiitos mestarini. Pidän tämän mielessä, kun se mansikka tulee vastaan. Armo on heikkoutta. Minä olenkin heikko. Pyydempi. Se on hyvä, että se on pyydempi. Kultti, onko älypäässä kasvien tunnistusaihetta? Oi että, pitääkö mun nyt yön pimeimpinä tunteina tuon atteita auttamaan sinne? Henkseleitä paukuttamatta. Minäpäs tiedän, mikä kasvi tuo on. Mut siis, se kasvien tunnistus, siis niissä täytyy siis nimetä sen, sitä kasvia, ei tarvitse nimetä latinankielistä nimeltä, koska se on ihan älytöntä, vaan se mihin heimoon ne kuuluu. Mun täytyy tiedä, että niiden heimonimi tieteelliseltä nimeltä. Esimerkiksi herukkakasvit ovat Glossulariaceae. Juuri sitäkin takaa olet tervetullut WC:n, Arska. Kiitos. Minä tulen sitten, kun minä näen siellä, että nyt on kasvi menossa, sit Arska rientää paikalla. Jaahas, täällä on nyt se Volkner. Se kuuli, kun puhuttiin kasveista. Sä olet siis se viimeisin haastaja, joka lähtee Sunnyshoren salille. Okei, mä olen päättänyt. Jos sä oot heikko, mä menen haastaa Pokemon Liigan. Mulla ei oo enää mitään motivaatiota uudistaa mun salia, joten mun ei tarvi edes olla siellä. Sitä paitsi, mä haluan tappeluita, jotka pystyy innostamaan mua. Ja ollakseni vielä kaikkien lisäksi paras salijohtaja Sinnohissa, mä aion päästää koko mun arsenaalin valloilleen. Sua vastaan, tuu sinne salille, niin mennään hoitaa asiat. No tullaan, minä tuut järisyttämään sun uuden salin ihan uuteen uskoon. Maan tasalle. Hei, tulit viimein takaisin. Hän näytti kyllä olevan aikamoisessa menoissa, Glossulariat. Glossulariaceae. Vai oliko se Glossulariaceae? No, joka tapauksessa G-llä se alkaa. Aceae. Jokainen kasviheimo päättyy sanaan Ceae. Tai Ce, vai mitä se kuuluu lausua. Minullakin kävi Glossulariaceae. Okei, Glossulariaceae. Tällettiin niinku huono suomi. I had a hunch that he recognized your toughness right away. I bet he's excited over the thought of battling you. Remember what you have to do, Hotshot. Give him a battle that's so hot, it will reignite his passion for battling. Alright, Hotshot, I'll be waiting at the Pokemon League. Nähdään siellä. Arska järjestys.
Arska järjestys. Oi pojat. Kyllä se motivaatio tulee kun vähän jyrisee. Sitten alkaa innostaa taas salijohtaja hommat. Jo pidetään Reijo vaan kädessä. Can you make it to the gym leader? You sure now? No ihan varmasti minä näytän sinulle. Näytän sulle mitä mä tarkoitan. Patsirisu. Orava vastaan iso rautakäärme. Tuo on niin hieno näky kun minä näen Steelixin. Oho. Olisiko pitänyt itse diggailla? Oliko mulla yhtään lentopokemon? Ei valitettavasti ole, eli nyt kaivaudutaan sitten. Let's dig. Tätä. Juu ei tee mitään. Voit yrittää uusia kikkoja. Aska kirjoittaa kokeessa kumminkin tuo kossulari ja oikea nimen. Ja siis, jos sä kirjoitat sen latinan tieteellisen nimen sinne päin, niin sä saat pisteen siitä. Elikkä se kelpuuttaa, että mä laitan kossulariat sinne. Se kelpaa, se riittää. Hyvä Hermanni. The gear spin round and round, I spin down and out. Mutterit salille menee ympäri vaan. Ne mutterit salilla pyörii ympäri vaan koko päivän. Tämä kasvi kuuluu kossulariattiin. Kossulariat. Mä tykkään tästä uudesta nimestä, mikä te olette antanut. Niinhän se käy, kun joku tarjoaa Killer Bille kossu. Seuraavaksi tulee humanoinen lariat. Hyvin sä uudistit salit, kun mä en osaa edes liikkuu tää, no niin. Jei jei. Saispa tulevaisuus mahdollisuuden tehdä Shinin Alpha Megastiiliksi. Shinin Alpha Megastiiliksi. Ikävä kun se Alpha-ominaisuus ei siirry eteenpäin, se on vaan sen Legends-arseuksen homma, mutta... Close enough, I guess. This is the toughest gym in Sinnoh. That's why I'm here, to learn the best battle techniques around. Ihan hyvä laulu, mutta tuo laulu jää nyt kyllä päähän, voi ei. Mun syy. Aska tulee innostamaan niin monia oppilaita tulevaisuudessa kertoa niillä kossulariateista. Tää se on. Mä kerron ton muistisäännön, mä muistan tämän. I'll remember this. Tänään lähden otan mukaan sen, mitä tarvitsen. Kun tänään lähden, otan mukaan, mitä tarvitsen taivaalta tähden. Valitsen ja sitä seurailen. Jotain tuohon suuntaan. Älä nyt tee mitään reflektiä, älä laita tämmöstä, mene kotiis. Go home, Mr. Man, you are so drunk, sometimes. Mut mieti, jos joku sen oppilasta nimeltään Kari. Oh no! No! Ja sun koko tiimi on ground-tyyppejä täynnä! You idiot! Oh my god. I'm so dumb. Miten mä oon nähnyt tota? Tarpeettomia kuolan uhreja, tätä me emme tarvitse. Onneksi ei ollut Hermanni. Ois muuten tullut muuten noutaja. Olis tullut noutaja. I'm steaming. Raila, nyt let's dig in. Toi oli brutaalia. Diana. Metal Claw! Avenge the fallen comrade. Okei.
Now, we respect the dead here. You're tough. Sä oot perseestä, Skidi. You suck. I want to win. I'll channel that desire to my guitar. I want to win. That desire makes my Pokemon a star. Alright. Taina meni nyt tähdeksi taivaalle. No perkele. Tähti taivas ei näy kesällä. Pitää mennä pohjoisemmaksi. Kyllä niitä kuolonuhreja sitten vaan tulikin yhtäkkiä. Mut kuka nyt hitto olisi arvannut jotain Energy Ball Mr. Mimea? Kuka olisi nähnyt toi? Ei kukaan. Striker. We couldn't win. No anchors for us. Tein itse salaattia yhtä kuin katon striimiä puhelimella, kun kivi rastaa vieressä porkkana. Kivi does the job. Striker! Oh no, hetkinen, niin, Luxio! Hetkinen, hämmennyt hetken, mitä? Luxio? Mitä? Striker tullut tonne chattiin, mutta ei, kun se oli Luxio. Look at the way I'm dressed. Can't you see that I'm hardcore? Oho, hardcore ei koskaan tule, oi. Tää sulattaa sydämet, tää on niin ihana tää tyttö. Tai miten toi heittää ton palan tuolle, oikeesti. That's so cute. That melts my heart. Mutta missä on Eevee-lapset? I get the Pikachu, but where's the Eevee? I need to have a word with ELCA. Let's go, Sohvi. Lisää Pikachu. Että vedä Grasknottia, muuten on kaikki ihanaa. Double team. Haa. Voi mokoma. Älä laittele tämmösiä. Sitten. Come on. Let's go. Kohta menee nippuun. Niin, missä on Eeveeksi pukeutuneet lapset? Ne ovat Swordissa ja Shieldissa. Eli väärässä pelissä. Niiden pitäisi olla myös täällä, koska minä ottaisin ne lapset väkisin itselleni. Kasvattaisin heidät minun lapsinani. Sen jälkeen Alskaseta on oikeasti paha setä. Sen jälkeen tulee sinivuokot. Hakevat rikkaruohon pois. Lasten käsistä. Kimpusta. Mun life. It's my life. Se on nyt tai koskaan. Tahdon mä elää ikuisesti. Mä haluun vaan elää mun elämää. Se on mun life. My life is like an open highway. I was being serious. Don't laugh at me. I mean it. Nyt se on vihane. Pikku tytöt vihassia. Ihan vihane. Super vihanen. Pidetään Sohvi kärjessä. Sohvi hoitaa homman kotiin. Tätä kyllä täytyy poistua tältä salilla hetkeksi. Päästään hiilaamaan, vaihtaa se oikea tiimi, mikä tappelee tuota salijohtaja vastaan. No hyvä, Arska. Ei laula. Living on a prayer. Jahas. En rupee vetää sitä suomeksi nyt. Jos nyt säästetään kuitenkin ihmisten korvat siltä lopulliseltakin tän on, niin minkälaiselle äijälle sitä on tänään subscriptionit sitten annettu? Kohta ne katuu sitä. They're gonna regret it. Joking. On se kyllä melkoinen tämä mamos vain. My skills seem to have let me down. I must have been out of tune.
Ei ollut sävelkorvaa. Järis katoi niin paljon maa, että ei voinut tuntea. En voinut tuntea biisin voimaa. Jokaisella meillä on voima biisi. Sanja mun animes oli Pikachu-välijakso. Missä on Eevee-laakso? Pokemon Company? Mä haluan tietää. Mä haluan vaan puhua. I just wanna talk. Mä haluaisin puhua vähän siitä. Nyt menette niiden Energy Ballien kanssa kotiin! Ihan oikeesti! Mä tiesin, että siellä on Energy Ball. Mä tiesin! Sieltä saat vaan avalanchet niskaan. I knew it! Mä tiedän, että sieltä tulee Grasknot. Mä näen sen. Mä näen sen tosta Pikachusta, että sillä on toi Grasknot. I can see it. Aha, ei ollutkaan. Pitää olla varovainen. Netflix tuli niitä uusia Pokemon-jaksoja, enkä vielä katsonut yhtäkään. Mä en oo kattonut ollenkaan sitä Matkat-sarjaa. Jäänyt ihan pihalle. Tässä mä katon ihan vaan se, että Suomi-kaarti, kun mua kiinnostaa niin ääninäyttelijät. Moi Noora! Tervetuloa striimiin. Mites elämä Norjassa? Life in the Norway. Kaukana pohjoisessa jäitä hattuun, Arska. Just näin. Saispa hatun ja siihen jäitä. Vois laittaa päähän, vois rauhoittua. Journeysista oli tutkimuslaitos, jotka tuki Eevee-evoluutioita. Minä haluan kuulla osaksi sitä tutkimusta. Laadullista tutkimusta. Your power is so shocking, it's made me go numb. And I hate your energy ball so much. Mun elämä ei tarvitse energy balleja. Ei yhtäkään enää. Norja on paljon asioita. Tänään väsyttää, nukuin 2 HT:n 12 tuhat työpäivä. Toivottavasti sä saat nukkuu, hei. Toivottavasti sä saat nukkuu, koska 2 tunnin unilla teet 12 tunnin päivän. Mä olisin kuollut. Mä olisin kuollut jo puolessa matkaa. Muuten tää on ihan kiva ja ei olisi kyllä hoitoalalla onnistunut tollanen koko juu. Ei varmasti. Ei varmasti. Mut Noora, tänään on ollut wholesome väkeä paikalla striimissä. Tänne on pommitettu tänään 7 subscriptionia ja hurattu 50 bittiä. Että, ja tullut 3 followia lisää, että tänään on ollut hyvä päivä. Glaceon onkin Eevee-luuttioiden heikoita laatu. Nyt menee Nestori kohta roskiin. Hermanni on saavuttanut level capin. Hermanni, nyt olet liipasimen alla, älä tee mitään. Manava! Ei! Nyt tuli loppu. Tähän tää nyt loppu Nutslocke. Nyt tuli Vibarel. It's all over, guys. Mun työs on tosi chill. Istun ja oottelen autoja tällä hetkellä. Ihanaa. Suppaisi, jos tili olisi enemmän kuin 8 €. Damn, mut jonain päivänä. Eikä oo pakko. Jonain päivänä, eikä oo pakko. Kesän jälkeen heittelen supeen joka suuntaan. Noniin. Siin sitä pitää. Vielä kun olisi sama juttu itsellänikin, voisin heittää enemmän kuin 1 ihmisellä. Come on! Gabite on just... Eikä melkein Garchomp. Spark! Kapite on just eikä melkein Garchomp. Paras quote. Ähän aikaan. Kapite on just eikä melkein Garchomp. Ei vitsi, Arska. Sä oot niin hyvä tossa, mitä sä teet. Come on, bitch. Ja nää ihmiset acknowledgeaa sen. Wow, I'm surprised you've come this far, but you'll have to turn back. There isn't any chance that you could ever beat me. No, en mä tiiä. Kyllä mä takaisin menen, kun pitää hiilata, mutta kuitenkin. Steelix. Aina siinä on Steelix.
Sulla ei ole Earthquakea, sä et uskalla. Sä et voi. Sä et uskalla. Ja Brennan huomenna pitää mennä nukkumaan aikaisemmin kuin aamulla hommiin. Siinä se taas viikonloppu meni, mutta torstaina onkin loppiainen. Loppiainen! Hela torstai. Ja tarkoitat varmaan hela torstaita, eikä loppiaista. Tarkoitat varmaan... Nyt tuota... Hela torstaita. Loppiainen meni jo. Meni jo. Loppiainen on tulossa 8 kuukauden päästä. Mutta niinku... Meni jo. Se oli 4 kuukautta sitten, nyt siihen on matkaa 8 kuukautta. Hui kamala. Nyt sitä vateroa. Nyt Hermanni, näytät näille käärmeille, kuka täällä määrää. Näytä niille limaiset käpälät. Yritän itsekin saada korotettua kammottavaa unirytmiä. Kannattaa. No niin, nyt me puhutaan. Raila kehittyy kartsompiksi. Nyt lähtee. Nyt tulee ruumiita. Nyt tulee noutajat. Reversaal. Et oo tosissaan. Ei Hermanni semmoista ansaitse. Hermanni? Hermanni, please, kios. Hyvä Hermanni. Sä et lähde täältä. Kukaan ei vie muuta Hermannia. Syön vohvelin. Jee, vohveli. Tänne! Sottas touhu. Tänne se vohveli. Nyt kelpais kyllä vohveli, kuulkaa. Nyt on sen verta nälkä pojalle, että huhhuh. Nyt sitä vohvelia kyllä kelpais. Työnäköjään tappaa aivosoluja. Kyllä se vähän tappaa. Heippuu, mitä työtä tekee. What makes your Pokemon so special? En mä tiedä. Ne on maatyyppiä. Maanläheisiä. Oispa vohveli. Mutta tiedätkö te mitä? Meillä on evoluutio, nimittäin nyt. Kapite Raila kehittyy Garchompiksi. Let's go. Me saadaan Synthian tappakone itsellemme. Ikävä kyllä se ei tuu Pokemon liigaa, mutta... Siinä se nyt on. Meillä on Garchomp. Autan nyt vaan kiveä tekemästä salaattia. Mut kun tässä on salimatsi tulossa, ei hän voi... Mac Pokemon, when it folds up its body and extends its wings, it looks like a jet plane. It flies at sonic speed. No niin, haastaja. Tänne ei kovin moni kouluttaja pääse tänne asti minua haastamaan. Ja kun he pääsevät tänne, niin heidän ottelonsa ovat olleet kuolettavan tylsiä. Ei tullut edes hiki heitä murskatessa. Mä olen Volkner, psalijohtaja. He sanoo, että mä olen paras gym leader siinä nohissa, mutta... Okei. Okay. Niin, ihan sama. Hoidetaan homma alta. Toivottavasti olet semmonen kouluttaja, joka pystyy muistamaan tämän ottelun jälkeen. Kyllä sä muistat minut. Viimeinen gym leader, Volkner. Meidän Brilliant Diamond Nutslocke haasteessa. Hän täytyy 4 Pokemonia, joista ensimmäisenä hän heittää Raichun sisään. Hermanni! Nyt mennään! Aloitamme Waterpulsella. Kiitos kun boostaat minun voimiani, senkin idiootti. You fool! You only boost, Hermanni! Hermanni ei tarvitse maaiskuja voittaakseen Raichua. Raichu jäi lukkoon, voi poloista! Sinne meni, Hermanni tykittää johtoon. Enää 3 poksua jäljellä. Let's go, Hermanni! Let's go! Ambipom. No tää voikin tehdä meille jo juttuja. Kuten fake outin. That was good. That's good. Tuli muistaakseni Nasty Plot, Double Hit, Thunderbolt ja... Se oli fake out, Double Hit, Last Resort, Thunderbolt. Oli sen iskut. Mitä sillä on?
Let's go, Hermanni! Let's go, Hermanni Sviippo! Hermanni Sviippo! No niin, 50 on saavutettu. Hän aloitti tämän matsin 49 tasoisena, joten hän saa olla, häntä saa käyttää edelleen. Hän tuli matsiin 49 tasoisena, niin se on, se lasketaan. That counts. Feel this agent power, Genshin players know. Vain Genshin pelät tietää. Täällä oli Aurora Beam, Octazooka, Charge Beam ja mikäs muu isku. Siellä oli Focus Energy, Expert Belt. Se Aurora Beam voi tehdä damagea meihin. Jotenka tuota... Mä panon recoveria. I'll press recover. Ja sieltä tulee Aurora Beami, joka nyt sitten varmaan krittaa seuraavan lyönnin. Expert Beatillä se tekee vähän damagea, mutta mä uskon Hermanni. Hermanni kestää. Aurora Beam! Katokaa nyt helposti, eli... Nyt se Earth Power plus... Aha. No ei sitten. No mitkä on Must to Own Pokemon-pelejä? Must to Own? Ne kaikki. Kompa kysymys. Sulla voi olla se Focus Energy sulle vielä, mutta onko se kertalaakista? Mä arvasin, että Arska sanoo noin. Noin. Sinne meni Gigadrainilla. Octillerin jäljellä enää yksi Pokemon. Nukun melkein. Moikkaa. Kiitos Nora, kun tulit kääntymään. Koita selvitä, mene nukkumaan. Tarvitset unta. You need that sleep. Täältä se tulee. Minun valttikorttini. Striker. Iso Striker. No niin, Reijo. Nyt mennään. Ei tunnu missään kuule. Nyt saat yrittää kerran uudestaan. Itse asiassa älä yritä. Täältä se tulee sinun viimeinen niitti. Ja tällä Reijo napsasee meille. Ei ihan voittoa vielä haeta tuolla. Kaivaudus nyt vielä kunnolla ja nyt jysäytät. Kun sinä jysäytät, se on mikään kamelin pieru. Sieltä se tulee. Dig viimeistelee Luxrayn ja näin ollen kaikki gymleaderit on kaadettu ja Pokemon liiga kutsuu. Let's go! Voitit minut! Your desire and the noble way of your Pokemon battle for you. I even felt thrilled during our match. That was a very good battle. Let's go! Easy. Näin paljon hauskaa mulla ei ollut, siis en tiedä milloin. Se sai mut palavasti, halusin tuntea sut ja sun tiimisä, miten te taistelette suurempia korkeuksia kohti. Tässä on 8 salimerkki, olet sen ansainnut. Kaikki salimerkit on pikkasen huorossa hapeessa. Pitäisikö kiilottaa vähän? Saadaan beacon, eli lähetin merkki Volknerilta tai Pekonimerkki. Pekonimerkki antaa sinun käyttää Waterfallia Pokech-appilläsi ja Waterfallilla pääset sitten Pokemon liigaan. Koska olet kerännyt kaikki 8 salimerkkiä, niin jokainen Pokemon tottelee sinua ilman mitään kysymystä. Ja epäonnistumatta haluan, että otat nämä. Tarrat, kiitoksia. Menee vaan koristeeksi. Sitten me saadaan tehdä 57-siä, jotka ovat Charge Beamejä. Tosiaankin nostaa special takkia, kun niitä kerran käyttää. Ei taatusti nosta special takkia, mutta nostaa. Voi nostaa special takkia. Ja nyt muutetaan level cappi, ja se level cappi on muuten sitten aika massiivisen kokoinen, eli se on tossa. Noin.